Jaa, Henri. Kun teistä ei 2 päivään kuulunut mitään, niin minun piti tulla tänne asti teidän rikollistanne tuomaan. Joo, mut johan tässä on jo ollut jo lähdössä. Melkein on tuo pitkin jo saatu sää. Ja Gerokin on saanut oikein vaatteet päälle. No. Tämän takia minun kannattikin jäädä kiinni. Suuri ja mahtava. Ruhtinaan neuvonantaja täällä juoksentelee ympärinsä kuin vienoneito. Ensiksikin, näetkö sinä minun juoksentelevan johonkin suuntaan? Toiseksikin, sinulla on päälläsi minun vaatteet. Niin, kas muuten niin onkin, juu. Paitsi se viitta ja sitten se hattu, typerä hattu. Se hattu on kyllä minulla tässä. Ei, minä en ole nähnyt sitä, minä en halua, minä en ole nähnyt koko typerää lumppua. Ei, minä en suostu, minä en halua. Eero, on nyt mies. Aattele nyt mitäs ruhtinaan muijakin sanoo, jos sä hukkaat sen lahja. Sähän sanoit aina pitäväs sitä päässäs, missä niitten menetkin. Sitä paitsi ei se nyt enää paina pelle mikä pelle. Ja miten on mahdollista, että suorastaan mestarivarkaaksi luonnehdittu suuri Urmo menee jäämään kiinni noin typerällä tavalla juomalla itsensä tajuttomaksi Viljamin tilan viinikellarissa? Kero, paraskin puhuja kuule. Niin. Minun juopottelut ei tähän kuulu. Keroholta on helppo kähveltää vaatteet päältä, kun se siinä kännissä röhnöttää. Mutta jätin sentään sinulle essun, ettei aivan vilustuisi. Ja mitä siihen viinitilaan tulee, niin no, tekevälle sattuu. Hyvä. Panemme sinut kokeeseen vielä, mutta sitä ennen teemme pienen vaihdon. Joo. Jaha. Kiitoksia. Jaa, niin, joo. Asia. Alahan ropeltaa sitä lukkoa auki. Helppoa kuin Meillä hullu on koko huijaaminen. päivä aikaa. Saankohan kysyä, mistä tässä oikein on kysymys? No, älä kysy, ettei tarvi ruveta valehtelemaan. No, eiköhän me nyt voida vähän asiaa valasta, kun kyllähän sen nyt tietää jo aika moni. Kerro jos haluat. No hommahan alkoi siitä, että ruhtinaalle oli tullut se katon vieras. Vapaaherra ja ne oli sitten ottanut siinä aika paljon. Ja vapaaherra tuli maininneeksi, että hänellä olisi korulipas. Mitä ei saisi auki mitenkään ilman avainta rikkomatta sitä tyystin. Ruhtinas ei moista uskonut ja niinpä asiasta päätettiin tietystikin lyödä vetoon. Aika suuri rahasumma muuten. No ruhtinaan tehtäväksi tuli sitten hankkia mies, joka kykenee avaamaan lippaan tiirikoimaan silleen auki. Ja jotta homma ei olisi liian helppo, vieläpä tiirikointi pitäisi sitten suorittaa kartanon katolla istuskelle. Ja miehen löytäminen sitten lankesi tietysti meille. Ja tämä nimenomainen lipashan se on se. Ja ruhtinas häviää vedon, jos ei se löydä tietään takaisin perille kato ehjänä ja vahingoittumattomana. Mutta noin kaiken kaikkiaan, eli hommahan on sellainen, että kun iso herra yskäsee, niin muut sitten singahtelee edes takaisin, oli hommassa järkeä tai ei. Niin, mutta yleensä siinä ei ole järkeä, mutta sitähän ei saa sanoa ääneen tietenkään. Niinpä. No miten on Urmo, tuleeko sitä hommasta mitään vai ei? Kyllä. Eikös tässä ole koko päivä aikaa?
Minkä takia sun piti mennä sanomaan, että tässä on koko päivä aikaa? No kun se on semmonen vaan sanonta, että tässä on koko päivä aikaa, mutta ehkä se sen siitä vielä saa auki eräänä hetken. No miten on Urmo? Saatko sä sen auki vai et? Kurkkuni kuristuu tässä. Ajatukseni tarttuvat tähän aruun enkä saa henkeä. Jos ottaisitte tämän pois, niin minä sitten voisin uudestaan yrittää. Naurettava ajatus. Mä oon vielä narukin pois. Ota naru pois. Täh? Kyllä. Oletteko nyt aivan varma? Kyllä, ota naru pois. Yritetään vielä sillä tavalla. Kiitos. No. Hei. Urmo, näinkö paljon sinä minuun luotat? Miten niin luotan? Minä jäin kiinni, vaikka siitä ei ollut mitään puhetta. Mutta et olisi jäänyt kiinni, jos et olisi tullutkaan. Niin että sano nyt totuus. Saatko sinä lippaan auki vai et? Ei hullukaan saisi sitä auki. Selvä. Päästäkää Urmo vapaaksi. Jätä kuitenkin kievarin nämä emännän vaatteet sinne, älä vie niitä mennessäsi. Tämä on todella ennenkuulumatonta. Minä todella vakavasti harkitsen kirjoittaa teistä kantelukirje ruhtinaalle. Määrättekö? Mutta ainakin sanasi voi luottaa, vaikka oletkin saamaton juoppo. Vaikka olenkin saamaton juoppo.